terve kaikki, jotka tätä minun unboxausta katselee, tai siis tässä nyt unboxataan, mutta yksi juttu, mutta yksi ilmoitusasia, että en mä nyt tiedä, laitaanko tätä meidän luokkaryhmään, mutta ehkä, niin, että jos joku katsoo nyt sitä, niin terve ja Juuso. Jos jaksat katsoa tai edes loppuun tai edes katsoa tätä, niin mä sanon sulle sen, että nyt saat kuunnella mun läpinöitä, että haluitana. No, tässä ensimmäisenä mä näytän nyt tässä. Tuossa näkyy, tai no teille nyt tää näkyy kaikki ihan käänteisenä. Mutta tää on niinku Briximon joku Lego vähän niinku sotajuttuja, tai siis tämmösiä. Älkää kattoko minua vaan tätä pakettia, vaan, mutta niin. Niin nyt olisi tarkoitus avata tämä. Joten mä ehkä veikkaan, tätä voi ehkä mennä pilalle sen takia, koska tässä on nyt mennyt jo kerran pilalle, mutta kuitenkin kokeillaan tämä avata. Piti vain testata, kun täällä lukee semmoista. Tuolla lukee push. Niin ajattelin vaan, että jos se oikeasti toimii siitä, mutta ei toiminutkaan. Joten avataan näillä saksilla, kun äiti kerran sen minulle sanoi, että no ei sitä avata niillä saksilla, vaan nyt pitää käyttää vähän kovempaa voimaa. No okei, mennään siellä perinteisellä revi auki tästä. No, tässä oikeasti lukee, että here opening tossa no, ja sitten siinä lukee justi open here, mutta en ole kuitenkaan puhunut saksaa enkä alankomaita. Tän on mitä nyt ihmeen kieltä, tämä on offen joku. Ai niin, ja tätä sitten ilman mullupia sitten levitellä, että se, joka siellä on ensimmäisessä pistämässä, niin sitten se on tekijäoikeusrikkomus ja voin haastaa oikeuteen. Mutta niin, tässä nyt kestää hetki, kun... Niin. No, tänään on... Kuinka mones päivä tänään olikaan? Mä en nyt muista ulkoa, koska ei ole nyt tarkistettuna. Tää on kyllä ihan liimassa koko juttu. Mutta minä en tästä helpolla luovuta. Kaikkihan videot aina menee pilalle, mutta ei se mua haittaa. Joten... Noin. Kyllä nämä sakset tuli käyttöön, että... Niin, oikein hyvinkin lähtee. Tää nyt ehkä kuulostaa jo ääni erilaiselle mitä pitäisi, koska kamera ottaa erilaisen äänen. Ja kun tää on kerran puhelimella kuvattu, niin... Noniin, nyt tää lähti. Ups, auki. Sakset voidaan pistää pois. Sitten te näette ensimmäisenä mitä sieltä tulee. Ei saa tulla sisään. Anteeksi teknisiä vikoja, mutta paljon vaahtopalloja. Ei nyt voi tulla häirittämään, kiitos. No, lisää vaahtopalloja. Otetaan toi paperi tuolta. Oi. Onko siellä vaan lisää vaahtopalloja? No, kuitenkin. Briximo. Tää on jo mun synttärilahja, vaikka on syntynytkin marraskuun 2. päivä. Ja tätähän on niinku elokuun 1. päivästä asti odotettu. Että mä kuitenkin teen tämän perjantaina. Tai siis tää on tilattu ja tää on tullut jossain Hongkongista vai missä nyt ihmeen appelsiini Kiinasta on tullutkaan. No, otetaan pumpulit. Tai no, vaahtopallot. Pois kaikki. Noin. Tästä täällä lukee. Se siis katsotaan. Tätähän video on mennyt jo melkein 4 minsaa, että anteeksi kun kestää. Yritän saada tästä mahdollisimman nopean video, mutta ainahan ne minuutin videot käy sitten. Ei se haittaa yhtä, että niin. No joo, ihan tyhjä tämä. Mitäs täällä nyt sitten on? Joo, pumpulipalloja. Joo, jotain.
welcome to Briximo, thank you for tai jotain. Jos joku saa kaunasta, tai no, jos te saatte tästä selvää. Tossa näkyy. Nyt siinä voitte pysäyttää video, jos haluatte lukea to. Mutta niin, tää yhteensä maksaa 74 euroa ja 31 senttiä. Nyt sitten nämä pitää vaan raivata tästä pois. Pitää vähän noin. Ja julkiseen levitykseen ei saa pistää, jos mä en halua joo. Ja tähän loppuunkin tulee yksi juttu. Tai no en kerrokaan mitään, mutta nyt avautuu tämä itse boksi. Että kiitos vaan Briximolle, jos te näette tämän. Ehkä julkaisen myöhemmin YouTube-kanavalleni, jos siis haluan. Tähän tulee sitten varmaan olemaan eka video tai jotain. Ja mä oon tässä kohdassa vielä 11. Tää on 11, mutta on 12-vuotias syntymälahja. Tai synttärilahja äidiltä ja isältä. Vaikka itsekin kyllä tästä ostin, mutta tarvitsee rahat takaisin. Aika. No, tämähän näyttää nyt täältä vielä. Nämähän on, tää on ihan eka video, mitä nyt, tai no, niin, näkyin parissa TikTokissa, mutta kuitenkin en ole esiintynyt muuta kuin julkisesti. No, nyt. Oi. Nyt pitää ottaa eka kaikki täältä. Nyt pitää näyttää teillekin. Joo, tämä on nyt tyhjä. No, mitäköhän tästä nyt pitäisi näyttää ensimmäisenä? No, näytetäänkö tämä BA, tämä German MG Tripod konekivääri? Nämähän ovat jo leikoja, että niin. Avataan tämä tästä. Mulla ei ole nyt leikoukkeleita, katsoin vaan tossa, että voisikohan niitä käyttää tässä, mutta ei. Siis tämmönen kortti. Täällä näkyy kaikki rakennusohjeet, että tämmösiä. Ja siis näähän on niinku leikoja, mutta nämä on vaan niinku uudestaan sitten tehty. Jos nämä on. Aha. Mä oon saanut Briximoltahan tommoset erityispakkauksen, vaikka en oo ostanut itse. Tänään mähän ostin tästä 60% koko jutusta, niin oi vitsi kun mä oon odottanut tätä, mutta niin. Eli täällä tulee tämä tripod, tai siis justi tämä kolmijalka. Eli siis mä voin nyt näyttää. Tää on nyt vähän vaikeeta näyttää, kun tää pitäisi kamera olla tässä. Mutta ei se haittaa. Niin. Anteeksi, mä katson koko ajan puhelimen kameraa, tai kun puhelimen näyttää, että anteeksi, jos nää on tähän vammaiselle. No, tässä on meidän tripod. Eli tämmönen. Pistetään konekivääri tuohon päähän. Miten tämä sitten rakennettiin? Joo, eli tämä. Pistetään tämä MG34. Joka on kyllä ihan minun mielestä hyvä konekivääri, mutta en itse kovin paljon tykkää. En. Tää niin paljon kuin MG34. No, pistetään tähän nyt ensimmäiseksikin panokset. Tai siis tämmöiset. Tarkentaispa nyt toi. No anteeksi, jos tää ei nyt tarkenna teille, mutta kuitenkin. Sitten mä pistän toiset panokset tähän. Joo. Oikeestihan mä itse tämmöstä tiedän nämä, mitä siis tässä pitää käyttää, tai ainakin tuossa MG42, että miten siis nämä ladataan semmoista. Koska on pelannut yhtä peliä, missä niitä, tai siis semmoista simulaattoripeliä. Mutta niin, mikä sitten sen jälkeen? Sen jälkeen pitää pistää pidikke. Joo, tämä oli tarkoitettukin näköjään siis tuolle MG34. Tämä pistetään. No, tämä pistetään ilmeisesti tähän. Tämä voi kestää muuta. Eihän tätä ole muuta kuin melkein 10 minuuttia tässä tehty.
että jos joku on kelannut tänne asti, niin onnittelut, olette messannut paljon. Mä en tiedä kuuluuko nämä äänet tuolta taustalla, mutta anteeksi jos kuuluu. Voin sanoa, että kun noi häiritte ihan liikaa yksityisrauhaa. Mähän en käytä korvatulppia tai mitään, että niin. Mun ääni kuulostaa ittenikin mielestä, mutta aika ärsyttävällä ja mä oon ääni. Oikeastaan, mutta no nyt tämä näyttää tämmöiselle piu, amman teidät juoksuhaudasta. Ja jos joku sanoo, että tämä on että minä en ole muka itse tehnyt tätä, tämä on kopioitu muka. Ja mä voin sanoa, että Henri ja Kalle Tapani on tehnyt tämän video 100%. Vaikka, no, en mä nyt kerro sitä vielä, kun se juttu tulee vähän myöhemmin. Joo. Katoin siis vaan noita muita. Eli. En tiedä miten toi pistetään, mutta tänne tulee tämmönen kääntöjuttu. Sitten tässä on toinen. Siis tämä tuli väärinpäin. Eli tässä on minun MG42 konekivääri tämmöisellä lippaalla. Sitten tässä on satulalipas. Siis sitä käyttää, itse asiassa mun pitää noin. Satulalipas, että tää on niinku siis tämmönen, tai sitä kutsutaan, kun se näyttää ihan satulalle, kun siinä on niinku kaksi ja niin. Sitten tässä on täysiveroinen MG34. Joo, 34, anteeksi. Mutta niin tää on tämmönen, jos tässä olisi leekukkeleita, ehkä laitankin lopuksi, mutta nämä oli tässä. Tässä oli German Tripod MG34 ja MG42. Tuossa noin lukee. Mutta niin, seuraavaksi menemme vaikka näihin kivääreihin. Siis mulla on näitä kivääreitäkin tässä paketissa tullut. Varmaan leikinkin kyllä sitten näillä kaikilla. No. Mikäs tää on? Niin, tää on Carcano joku MG, tää on italialainen pyssy. Ai niin, siis nää oli saksalaisia nää, kun tuossa luki German, niin se on, joo. Samanlainen toinen. Sitten tässä on Kar 98, se on saksalainen, hyvä kivääri. Sitten tässä on toinen samanlainen, mä näytän nyt nämä kaikki, koska miksi ei. Ja sitten tässä on taas Carcano, tää Benito Mussolini, hyvä pyssy. Sitten tässä on Kar 98, jossa on vaan siis nää on jo ruskeita. Niin, tässä oikeastaan vaan pelkästään niin toi tähtäin. Sitten tässä on taas Carcano 98. Ja sitten tässä on Gewehr 43. Siis tää automaattikivääri, semmonen mikä on siis tuossa kaikissa, tai siis mikä niissä olikaan. Nyt en kyllä tuu muistaa ainakaan heti, mutta siis se on kuitenkin semmonen, että siis täällä ammutaan niinku pum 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 pum, että pystyy ampumaan sarjassa, kun näillä kaikilla muilla pitää vetää siis semmonen niinku, tästä se kahva pitää vetää näin tänne taakse, että se lähtee se panos pois. No, tässä tulee nyt konekivääreitä. Siis mä ajattelin, että niinku tilaa justiin jenkkejä, että se on vähän niinku Italian sisällissota, mikä tapahtui sitten Saksan häviöpuolella jo. Tässä on joku, mä en muista ollenkaan mikä tän nimi oli, mutta tää oli joku, siis tää on niinku, että tässä pystyy ampumaan vähän lujempaa ja vähän hiljempaa. Ja, niin, että tää on siis tämmönen konekivääri tai tämmönen light machine gun. Sitten tässä on M4A1. Sitten tässä on, mikä se olikaan? MP40. Mutta siis tässä on vaan siis pistetty siis tämä tukisuoja, niin se oikeasti käännetään tänne näin väliin. Tai no, tässähän se näkyy, mutta siis tässä se on vaan, no se ehkä näkyy vähän tarkemmin näin, mutta siis tässä se on justiin niin. Sitten tässäkin on MP40, sitten tässä on jenkkipyssy. Ja sitten tässä on kaksi vielä jenkkipyssyjä
Niin nää on niinku SMG:tä kaikki nää. Ja sitten tässä on vielä MP40. No, tässä on nyt sitten FG42, näkyy pussissa. Tai siis ei siinä pussin kuvassa, mutta kuitenkin. Niin, tämä kuitenkin. Siis tämäkin on niinku tietenkin taas saksalainen pyssy, mutta siis tätäkin käytetään nykyäänkin kuin MG42. Ja sitä mun muistaakseni käyttää saksalaiset tai sitten jenkit, vaikka ne käyttää M60. Sitten tunkettaa lippaan tänne. Et sen takia siis katon vaan alaspäin. Tänne onkohan se näinpä itse asiassa parempi. Tai helpompi pistää. Siis jos mä en saa tää kiinni, niin sitten se on vähän vammaisempi juttu. Tässä kestää hetki joo, että mä joudun vaan katsoa tätä, että valitaan. No niin, nyt mä sain. Niin tää on FG42, saksalainen taas, siis tää on vähän niinku tämmönen automaattikivääri, mutta tai niinku light machine gun taas, mutta se on vaan siis olla vähän erilaisempana lippaana. Ja tietenkin tähtäimellä. No nyt tulee N-pod, tai siis semmonen, missä pidetään tässä kiinni. Ja semmonen kahva, joka on niinku tämmönen, mä voin näyttär. Ja sitten Panzerfaust, eli nyrkki. Kohta saatte selvittää, mikä on nyrkki, jos ei ehkä jos on käynyt jossain sotamuseoissa, on voinut näkyä tämmönen. Tää on saksalainen keksintö taas. Ja tää on tommonen, siis tästä lähtee toi raketti edestä, tää nostetaan. Saako tämä? Ei näköjään. Se on kyllä harmi, mutta siis tämä lähtee tästä edestä ja lähtee kunnolla. Se on niinku semmonen kunnon raketti. No, sitten tässä on tämmönen kahva, mikä pidetään, tai siis tämä. Mutta niin, tämä lähtee julman lujaa tästä, että tämmöisiä on ollut Suomessakin paljon sitten 44 kesällä ainakin. Tai Tali-Ihantalassakin näitä käytetään, että kannattaa katsoa se, tai Tali-Ihantala 1944, kannattaa katsoa, hyvä elokuva. Mutta siis tämmösiä, että täältä tulee tappavaa suihku, niin kuin RPGssäkin. No, sitten tulee Stahlhelm-kypäreitä. Nää on samaa, mitä Suomikin käyttää, jos ei ole hattumiehiä. Mutta siis tämä on saksalainen keksintö, tai no itse asiassa tai Itävalta, Unkari, korjaan ei australialaiset, mutta siis tämmönen. Mutta niin, näitä on nyt tässä siis 10. Mutta siis nää on oikeastaan siis oikeastaan ensimmäinen takasuoja, joka niinku suojaa tämän alueen tästä. Että sulla oikeastaan pystyy tulla naamalle vaan kaikki. Mitäs tässä tulee? Täällä tulee muuten. Ja nyt avaan vaan tämän siis. Noin. Tässä kaikkea tässä tulee. No siis täällä tulee tämmösiä niinku tykipanoksia tai siis tommosia antitank, eli niinku siis tankin torjuntatykkipanoksia. Tämmösiä, että mulla on tommonen samanlainen. Tässä on jo, näitä oli 4 täällä yhteensä. Sitten on tämmönen niinku tarkoitettu MG40 tai semmoseen. Mä voin itse kaivaa sen tästä. Tai no otetaan itse asiassa tämä. Ei kun ei otetakaan. No, kun mä löydän sen tuolla. Tämä. Siis se on tarkoitettu tähän päähän, tätä on 2 jalkaa, niin se kattokas pistetään tohon, että ei tarvitse kuitenkaan pitää semmoisesti niin kuin näin tässä asennossa, vaan voi niin kuin pitää enemmän niin kuin tässä. Mä tiedän tämmöiset asiat. Sitten täällä on Lucker P08. Siis tää on tämmönen just, että tästä pitää vetää, tai tästä ylhäältä pitää vetää, kun siinä on pari nappia. Niin semmonen, että siis sekin on lipasase. Tässä on muuten niinku kivääreihin tarkoitetut panokset, siinä on 3. Ja sitten tuossa se tungetaan sinne sieltä ylhäältä päin. Sitten tässä on vielä Mauser C96. Ja muuten jos joku haluaa haukkoa mut pystyyn, niin antaa tulla. Mä en ehkä välitä, mutta siis tää on myös tämmönen saksalaispyssy, että aika moni on semmonen. Tätä hattua niin nää on jenki. Joo, anteeksi. Ei saa näkyä. Mutta niin mä
että mä veikkaan, että mä levitän nyt tää ainakin niin pitkällä kuin saa, koska miksi ei. No siis tässä on tämmönen, mikä nyt ihme Frackier. Siis tää on myös saksalainen kypärä, mutta siis tää on vaan tämmönen, missä on, tai no mä voin näyttää. Stahlhelm on tommonen, ja tää on sitten tämmönen Frackier, joka on niinku just italialaisetkin käyttää laskuvarisotilaat Saksassa, tai Natsi-Saksassa korjaan. Mutta siis ne käyttää semmosia justiin, että niin. Että tässä on tämmönen myös. Sitten tässä on jenkkiteräspotti. Siis tää on semmonen vähän isompi, tai no, tässä näkyy koko ero. Siis tuossa on oikein tommonen niinku kunnolla. Siis tommonen, mitä jenkit on käyttänyt vaikka kuinka kauan. No tässä on myös jenkkiteräspotti. Mun pitää nyt ottaa ne kaikki tästä. No kuitenkin niitä on aika paljon. No, sitten täällä on taas siis näitä. Näitä siis Frackier, mä muistaisin, että ne ois. Sitten tässä on Stahlhelm-kypärä punaisella ristillä, eli justiin lääkintähenkilö. Lääkintähenkilö, joo. Ai niin muuten. Siis tää kun mä en löytänyt minkään italialaista MGtä, enkä Light Machine tai LMGtä korjaa. Niin löytänyt, niin mä tilasin sitten tämmöisen samanlaisen, mikä näyttää tuolla justiin LMG, eikö siis MGlle, eli siis Machine Gunille, koska se on Light Machine Gun, eli pienempi. Mutta siis tommonen, mikäs tää nyt on nimeltään, Hotkeys, niin tää näyttää aika lailla samanlaiselle konekiväärille, mikä se on. Mutta niin. Eli niin. Ei tullu, mutta niin. Ei saa kertoa, eikä huutaa. Ei tee hyvää. Mutta ei tullu. Jos siis kuulitte, niin se huutaa, että no ei ne ollut täällä vielä, että ne tuli vasta Suomeen. Mutta niin siis ne käyttää myös tämmöisiä niinku toisin sanottuna, missä näkyy vaan, siis ne on niinku tommosessa asennossa, että tämmönen purra, niin kuitenkin, tai niin, vaikka siis niin vähän erilaisempi. Aha. Tästä mä en tiedä mikä tämä on. Ei kun niin tämähän on tää. Siis tää on tämmönen mortari. Se avataan vaikka viimeisenä. Joo, sitten otetaan vaikka tämä esille. Siis tää on M24 granaatteja, jotka on siis semmosia justiin perunanuijia toisissa. Voi vitsi. Odotas kuinka monta nyt niitä oli. Tossa. Teknisiä vikoja. Eikö näitä pitänyt olla 5? Täällä on 1 ja jes, kaikki löytyi kuitenkin. Mutta siis nämä on tämmöisiä, joita heitetään niinku näin fujaa. Ja siis täältä päästä otetaan kiinni, tuo avataan tuolta ja sitten se räjähtää, jos sit pitää kädessä. Ei siinä kestä kuitenkaan kauaakaan, mutta siis se niinku itse, kun siinä kestää, kun se niinku tulee tuolta, tulee tänne ja sitten tää on niinku se itse paino, toisin sanottuna. Ja tasapanoksissakin mun tietääkseni käytetään, niinku niitä on monta tommosessa, että se on aika kova räjähdys. Yksi räjähtää, niin kaikki muutkin räjähtää. Mutta siis se on semmonen räjähdyssarja. No, sitten on siis tämmönen, mitä mä en tilannut, mutta mä näköjään sain tämä. Tää on mikäs tämä nyt paketti oli? Freebie. Tämmönen, tuossa lukee. Mutta niin, mä pistän siis tämä eka kasaa ennen kuin näytän. Tää on kyllä mun mielestä vähän surkeat väritykset, mutta jos ajattelee, että hullunmylly on menossa, niin kyllä varmaan nää menee porukalla päällä. No, siis tässä on siis tämmönen jenkki konekivääri. Tai siis, että tää on siis, tai siis tämmönen justiin MG. Mutta siis tämmönen, että täällä pidetään kiinni ja sitten toisin sanottuna. Ja sitten täällä tuli, onks nää samanlaisia on? Siis tämmösiä liivisuojaa ja näitä mä en tilannut. Sen takia kulutus peritti semmoista. No, sitten viimeiseksi tulee kova. Semmonen, mikä oikein toimii. Okei, tässä on mennyt 24 minuuttia. Mä voin pistää kyllä tää pätkinkin, mutta hyvin epävarmaan. Kuhaessa on tääkin auki.
tää auki. Älä katsoa semmonen kohta, mikä ei... No. Jos te kuulette, niin en kerro nimiä sitten. Tai siis jos kuuluu huutoja. No. Täältä otetaan sitten tämmönen mortari, niin kuin no tänään koulussa. Eli te saatte tietää, mikä päivä tää on tehty, jos tää sitten niin kuin mä julkaisen sen sitten. Tai ainakin luokkalaiset tietää, koska mä silloin... Tai ehkä jos te muistatte, en mä nyt tiedä muistatteko te varmana, mutta kuitenkin mä olin silloin koko ajan, oh no, mortar! Juttuja. No, siis tää on tämmönen... Ehkä mä tarvitsen tähän apua. Ehkä. Ja miten tämä rakennetaan? Okei. Tässä oikein jousi eri. Joo, tämä pitää saada tästä irti noin. Sitten pitää pistää niin kuin tämä. Noin, aika hyvin menee. Ai niin, mä tilasin tää oikein mustana, että tää näyttää hienommalle. Sitten tähän tarvitsee siis tätä palasia. Siis ne on vedetty, että kannattaa aina muuten pyörittää tämmöisiä juttuja irti, niin ne lähtee paljon helpommin. Mutta siis tämä pistetään tähän. En tiedä miten. Mutta siis sitten tämä tästä irti, niin kuin näette, tää lähtee tosi helpolla irti. Joo, näin päin. Saako tää mitenkään vaikka tungittua? Ei, okei. Mä en halua sitten osua teihin tai mihinkään muuhunkaan täällä, että toivottavasti noin. Niin, tässä on muuten erilaisia siis panoksia, koska... Niin. Toivon ainakin, että näin lennä kovin kauas. Okei, mä pistän tän melkeinpä pystyyn näin. Vaikka siis oikeestihan tää pitäisi olla niinku... Tai siis ihan pikkuinen siirto ja tää lentää ihan eri suuntaan. Eli just tämmönen mortari, että summissa heittelepä nyt sitten niitä. Täällä on sitten erilaisia panoksia. Mitäs nämä ovat? M50, M83, M302, M90, 49 ja M66. 69 korjaan. Otan nämä kaikki irti, niin kuin saatte tietää. Mutta kuitenkin nyt on testissä, että kuinka pitkälle tää lähtee. Mä yritän ampua mahdollisimman hyvin tohon noin ja mahdollisimman korkealle, että sitä, tai siis jos se vetää niin kuin näin, tai niin kuin jos se vetää näin korkealle, niin sitten ei se lennä näin kauas. Vaan jos se vetää niin kuin tässä sitten ampuu näin, niin se menee paljon pitemmälle. Niin se on vähän vaikeampi sitten etsiä. Pistetäänpä nyt sitten vaikka ensimmäiseksi testiin M49. Tämä ampu tulee. Toivottavasti tämä toimii. Miten tämä toimii? Teknisiä vikoja ehkä. Pitää testata. Joo. Mä kuitenkin haluan, että tämä menee purkkiin ensimmäisellä. Että jos tämä nyt ei toimi, niin ei se minua myöskään haittaa, koska mä haluan, että tämä vaan menee purkkiin. Koska mä en ole avaamassa näitä toista kertaa, mun pitäisi tilata melkeinpä samanlainen. Toimiskohan ne? Näkyisiköhän tässä? Tämä. Tää menee 60 millimetriä. Pitäisi ainakin. Pitääköhän tätä nyt sitten vaan... Mä toivon, että tää ei ainakaan mennä pitkälle. Tai no se 60 millimetriä oikein pitkä matka, mutta...
kyllähän tää lähtee. Mut siis tämä pitää vaan saada pistettyä niin, että... No. Siis tää lähtee ihan justi. No, toikin oli esimerkki siitä, että kyllä tää lähtee. Tää pitää vaan kattokaa, se on ollut vähän käytettynä. Kattokaa, noin, lähti. Tän en mä nyt tiedä, näkyykö se, kun mä en kattonut sinne. Nyt pitää katsoa. No. Noin, näette kyllä. Kyllä se lentää, kunhan osaa. Hommat toimii, kun hommat osaa. No, mutta nyt on varmaan kaikki otettava esille. Että siis vaan näkyy hienosti. Pitäisikö tän tähän kiinni? Joo, saa kiinni. Se on vielä hyvä juttu. Koska siis sitten tämän saa kiristettyä, mutta voi viekana. Kun mä saan tän irti, niin mä oon ehkä turvassa. Kyllä tää ainakin kireelle menee. Koska siis... Nyt auki, kiitos. No. Kiva, tää nyt ehkä meni pilalle viime metreillä, koska... Dam. Mutta niin. No, ei se nyt haittaa. Mä kokeilen vielä tänään, vaikka liuutan sitä tai jotain muuta. No, tässä. Sitten täältä tulee tämmönen. Pistää ainakin kaikki tämmöiset jalalla olevat. Noin. Missäs nyt ne on? Tässä. Noin. Mä pistän näitä nyt mahdollisimman nopeasti kaikki loput. Että siis tämä ei kestä kauan. Olette varmaan nyt, Juuso, sä oot varmaan, jos katot tänne asti, niin propsit sulle. Koska mä tiedän, että Juuso, sä et ainakaan jaksas katsoa. Vaikka tähän menee just kaikille muille jakoon. Että terveisiä Aimolle. Ja Aimo on joo mun setä. Anteeksi sinne kaikille. Anteeksi Aimo, että mä kerron sun nimen jo valmiiksi. Mutta ei ne nyt varmaan kovin monta kertaa ainakaan sua nää. Mutta tässä on nyt ihan kaikki, mitä mä oon nyt tässä sarjassa saanut. Näitä unboxausvideoita ehkä voi tulla lisää, jos mä saan lahjoituksia. Mä kyllä pyydän, että voisitteko antaa rahaa, niin ehkä voisikin tulla siis näitä videoita lisää. Mutta muutenhan, että jos nyt oli jotain asiaa, niin ilmoittakaa nyt sitten vaan ja menkää seuraamassa Kotinoita ja 7 lasta IG:ssä. No, ja sitten, tai oliko se, en mä muista miten se meni, mutta jotenkin sillä lailla. Ja sitten, en mä nyt tiedä, sitten varmaan menkää seuraamaan toisianne ihan vaan, että minä olen näkynyt ennenkin kamerassa. Minä tiedän kyllä, että sinä siellä katselet. Kyllä minä tiedän, joka julkaisi sen videon. Mutta minä en muuten enää tässä ole mitään selitettävää. Ja tää on oikeasti mennyt jo puoli tuntia. Joten jos mä leikkailen tätä videota ehkä, niin voisinkin tai nopeuttaa edes pikkasen. Mutta no, ei sitten muuta. En mä tee mitään tämmöistä enkä katoa. Vaan mä tein ihan vaan näin, että hei hei.